Leijona pitää ottaa kiinni. Täällä ei saa panna äkkiä. Pitää panna sitten toiteen äkkiä. Onko se vaarallista, kun se on irti? On. Mitä se Sitten panna toiteen äkkiä. Niin. Sitten Miksi apina pitää olla häkissä? tätä pitää panna toiteen äkkiä. Minne ne lähtis, jos jättäisi häkioven auki? Pitää mennä puukikkua. Sitten tätä menee puutta. Ottaa kirja. Sitten toiteen äkkiä. Niin. Sitten appi, että ei oli äkkiä. Sitten menee kikkoa. Sitten tätä taisi puuttaa kiinni ja sitten toiteen äkkiä. Tykkääkö apinat ja leijonat olla häkissä? Ei tykkää. Olisiko ne onnellisempia, jos ne sais olla luonnossa vapaana? Oishan onnellisempia. Varo. On vielä pahaisempi kuin leijona. Appi, että oli äkkiä. Sitten meni pumpua. Sitten tunne meni ja sitten tätä ottaa kiinni putta. Sitten sai panna toiteen äkkiä. Niin. Uskallettaisiko me lähteä pyydystää sitä leijonaa? Onko sulla kivää? Ei ole semmoista nukutuskivää. Semmoinen tappava. Ei ole semmoista. Kerro. Eikö sulla ole minkälaista? Ei minkälaista. Papi oli äkki. Sitten meni puokikkoa. Tunne ja sitten laita pantiin. Ja sä saa minkälainen toiste äkki. Aamulla sieltä lentää piikki. Niin, on semmonen melkein niin lentää, kun se osuu siihen, niin piikki osuu ensin ja sitten sieltä saa. Sitten appi sai oli äkki ja sitten menneis puukikkoa. Tunne ja sitten panne toiseen äkki. Joo. Onkohan se leijona syönyt metsäeläimiä siellä, onkohan? On. Sulli, älä tuu Sulli, kato kun se kuvaa. Ei oo kuva mua. Mene tänne sissiin vielä. Appi äittäis oli äkki ja sitten menne puokikkoa. Sitten satapa toiteen äkki. Joo. Miksi pöllöt pitää olla häkissä? Emme voi. Piti mennä äkki. Minne ne lähtis lentää muuten, jos ei ne jos häkissä? Ai ei. Sissi on käynyt vasta uimassa, Sissi on. Ai. Lähdetäänpä kattoo missä meidän äiti